se Jani kertoo. Vai kerro minä? Juho. Juho Meuronen, niin olkaa hyvä. Se puoli vähän haittamaan, että tuon pois. Mä oon siis Juho ja mä esitän teille tämmöisen tempun, jonka nimi on kiinalainen pyyhkinä. Joo, siellä Kiinassa kun on niin paljon väkeä, niin niille alkoi tulla ongelma, että minne oikein ripustaa pyyhkintä kuivumaan. Jos ne laittaa niin leveästi, niin he sinne millään riitä kaikkialle. Ja sitten kiinalaiset pääsi tehdä semmoisen keksinnön, että kun ne laittaa pyyhkintä kuivumaan, niin ne solmii toisen päähän. Täältä yhteen. Näin. Ja sitten ne voi laittaa sen pyyhkinsä kuivumaan niin kuin ylösalaisin. Säästyy paljon tilaa, kun se roikkuu tuossa. Siinä voi olla monta tietysti näitä pyyhkejä. Mutta sitten niitä tuli yksi ongelma, mitä sitten kun alkoi satamaan. Siinä kestää kauan niin kun noin saa tuolta noin pyyhkit, kun on solmulla kiinni. Niin sitten kiinalaiset teki toisen hienon keksinnön. He nimittäin keksivät reijän. Tässä se on. Ja he laittavat sen tähän narulle. Sitten he voivat vetää tämän pyykin reijän kohdalle ja vetää tämän pyykit pois, niin sillä se saadaan nopeasti sieltä pois.